Joo, hyvää aamupäivää kaikille. Mun nimi on Jarmo Kortelahti ja tuun tosiaan Talentvektialta ja toimin siellä johtavana konsulttina. Ja me ollaan tänään Miikan kanssa keskustelemassa tämmöistä asiasta, onko asiakaskokemus linja vai ei. Asiakaskokemus sanaa varmaan kaikki täällä tuntee, mutta voisiko nostaa kädet, että kuka on kuullut sanan lean tai tietää siitä jotain? Okei, no tämä oli parempi tulos kuin odotin. Mä aloitan tämän nyt yhdellä tarinalla, vähän niin kuin kontekstia, että mistä me puhutaan. Eli mulla oli 15 vuotta sitten mahdollisuus vierailla Jaguarin tehtaalla Englannissa. Tehtaalla, jossa tehdään Jaguarin mun mielestä siisteimmät autot, eli kaikki ne XKR-t, XKJ-t, eli nämä niin sanotut kupeet ja avoautot, mitä tuotetaan. Ja se oli mulla aika pysäyttävä kokemus, koska ennen sitä hetkeä mä jotenkin ajattelin aina, että autotehdas toimii sillä lailla, että siellä tuotetaan ensin 10 mustaa autoa, sitten 10 punaista autoa ja sitten 10 valkoista autoa. Ja sitten syntyy varastoja ja niitä jaetaan asiakkaille. Ja itse asiassa käytäntöhän oli siinä kohtaa jo ihan päinvastainen. Eli joka ikinä auto, mikä sieltä tehtiin, oli jo tuotettu asiakastilaukseen. Eli siellä oli jo yksi asiakas jossain päin maailmaa odottamassa hänen omaa autoaan, joka oli siellä linjastossa tulossa. Ja se oli täysin kustomoitu sille yksittäiselle asiakkaalle. Hän oli saanut valita tietysti ne sisällöt ja sisustusmateriaalit, värit ja muut varusteet. Ja se oli mulle niin kuin tälle silloin nuorena insinöörinä vähän sellainen pysäyttävä kokemus, että wow, että onpas tosi niin kuin asiakaslähtöistä, että koko koneisto on viritetty niin kuin asiakkaita varten. No sitten sitä tietysti ajattelet 15 vuotta eteenpäin tähän päivään, että jokainen kokemus olisi yhtä räätälöity, yhtä kustomoitu, tehty siihen niin kuin asiakaskokemukseen ja asiakastarpeeseen, mikä mulla on. Ja ainakin, mä en tiedä teistä, mutta mä ainakin huomannut, että aika harvoin näin on. Elikkä aika usein, tai harvoin tapahtuu sellaisia palvelukokemuksia, joissa mä menen, niin kuin, että wow, että onpas tämä ihan loistavaa palvelu, mitä mä tällä hetkellä teen. Toki se on tietysti parantunut, mutta se on edelleen ehkä se standardi, että erityisesti tämmöiset monimutkaiset palvelukokemukset tuottaa useammin ehkä sellaisia haastavia tilanteita kuin sellaisia superhyviä kokemuksia. No, toinen tarina oikeastaan tähän näkökulmaan on sitten, että kun me mennään tuolta autoteollisuudesta, mistä tämä lean-ajattelu on ehkä peräisin. Tosin silloin, kun kävin Jaguarin tehtäällä, ei vielä puhuttu liinistä mitään, mutta se sikseen. Mutta jos siirrytään tänne niin palvelumaailmaan, niin omakohtainen kokemus. Ostin tällaisen internet-tv-palvelun kotiini. Ja siis ostotapahtuma oli aivan loistava. Sovittiin, että okei, että meidän kotona oli joku semmoinen verkkoon liittyvä ongelma, että asentajan piti käydä siellä kotona säätämässä jotain sieltä boksista, että me saadaan tämä palvelu toimimaan. Okei, fine, kuulostaa ihan okolta, sovitaan vaan näin. Ja jos me sovittiin, että tämä asentaja tulee perjantai-aamupäivän aikana käymään meillä kotona. Ja mä tietysti sen ostopäätöksen jälkeen hyvin tyytyväinen, että okei, perjantaina kaikki rupeaa toimimaan, mä saan tämän hyvän palvelun käyttööni. No, sitten torstaina mua rupesi vähän sille jännittää, että okei, no mä oon nyt järjestänyt mun oman kalenterin, että työt on nyt fiksattu sen mukaan, että mä voin olla perjantai-aamupäivänä paikalla. Lapset on niin kuin päiväkodissa ja hoidossa. Ja odotus on, että mun pitäisi nyt oikeastaan saada tietää, että mihin aikaan tämä asentaja on tulossa. Sitten mä soitan sinne palveluntarjoajalle ja kysyn, että niin mihin aikaan se nyt tarkalleen on tulossa tämä teidän asentaja, että osaan olla siinä sitten paikalla. Keskittyneen ne siihen kokemukseen, mikä mulla oli siinä kohtaa aika tärkeä. Ja vastaus oli, että ai mikä asentaja. Eli mitä oli tapahtunut, niin tämä jostain syystä oli pudonnut sieltä prosesseista ja järjestämistä pois tämä mun yksittäinen tieto. Ja voitte kuvitella sen turhautumisen määrän ja sen negatiivisen tunteen, kun on järjestänyt oman aikataulun sen ympärille, että jotain pitäisi tapahtua, jos olet valmis maksamaan palvelua. Tai palvelusta, jos olet valmis maksamaan, ja näin ei käynyt. Ja tämä on ehkä, niin kuin, mitä me ehkä tässä meidän työssämme kohdataan päivittäin, että tämä on ehkä enemmän se standardi kuin se normi. Ja miksi näin? Me puhuttiin tästä asiakaskokemuksesta ja sit asiakaskokemusta käytännössä. Jos katsotaan, mitä globaalit tutkimukset kertoo siitä, että miten tärkeä asiakaskokemus on yrityksille, niin se on aika hämmentävää. Eli yksi globaali tutkimus sanoi, että 86% kaikista yrityksistä sanoo, että asiakas on heidän strategiansa keskiössä. Kuulostaa hyvältä. Varmaan teilläkin, teitä täällä katsoneena yrityksiä, niin tekin varmaan koette, että asiakas on hyvin tärkeä teille, teidän strategiassanne. No, sitten kun kysytään se toisinpäin, että kysytäänkin sieltä asiakkaalta, että okei, no kuinka moni asiakkaista on saanut sitten sellaisen kokemuksen, josta on ollut aivan pakko kertoa muille, sellaisen niin kuin todellisesti loistavan palvelukokemuksen, niin sitten se prosentti muuttuu vähän toisen näköiseksi, eli se tippuu 11%. Jolloin meillä on aika iso gäppi siinä, että me todetaan, että meillä on ihan valtava fokus tämmöiseen asiakaskokemukseen, käsitteeseen asiakaskokemus, mutta sitten se ei toteudukaan käytännössä.
Ja kaikilla teillä on varmaan kokemuksia hyvistä kokemuksista, mutta varmaan myös niistä huonoista, koska niistä usein moni kertoo, että muistatteko, tai mulle sattui tällainen tapaus eilen ja ei mennyt kovin hyvin. Eli se meidän väite, että se tavallaan tämä asiakaskokemus ei vastaa sitä käytännön suoritusta. Ja mistä se johtuu? No se johtuu siitä, että niitä lupauksia on tosi helppo tehdä. Meillä on paljon fokusta ollut siihen niin kuin asiakkaan ymmärtämiseen, asiakastiedon käsittelyyn, palvelumuotoiluun, tällaisiin asioihin, jotka luo sellaisen tavallaan tavoitetilan sitä asiakaskokemuksesta. Sitten se yksi elementti, mikä usein menee pieleen, on se, että onko meillä sitten operatiiviset prosessit, jotka tukevat tällaisia asiakaskokemuksia. Tämä munkin esimerkki. Tehtiin loistava lupaus. Mulla oli ihan ok, että mä odotan sitä asentajan tulemista. Sitten kun se prosessi ei toimikaan, niin se syntyi mulle henkilökohtaisesti aika paljon kipua, ja syntyi sille yritykselle aika paljon kipua, kun he joutuvat sitten resurssoimaan se uudestaan se ongelma ja järjestelee se asia uudestaan. Eli tämä tulee oikeastaan siihen, että meillä ei välttämättä ole tällaisia operatiivisia prosesseja, jotka tukevat sitä asiakaskokemusta, ja se, että meillä ei ole sitä kulttuuria siitä, että meillä olisi tätä arkipäiväistä jatkuvaa parantamista, että se olisi niin kuin jatkuvaa se tekeminen sen prosessien ympärille. Ja näin ollen, niin tämä tavallaan lean asiakaskokemus yrittää yhdistää sitä, että mikä on se tavallaan toivottu asiakaskokemus ja mikä se meidän sisäinen suorituskyky on, kuinka me saadaan meidän prosessit tukemaan tätä haluttua asiakaskokemusta. Käydään tässä muutama esimerkki kohta vähän tarkemmin läpi. Mutta tämä on se oikeastaan se tilanne. Eli teidän yritykset, mitä te edustatte, mikä tahansa yritys, tekee päivittäin lupauksia asiakkaille. Eli syntyy tiettyjä odotuksia, eli asiakas lähtee tietylle polulle sillä hetkellä, kun se kanssakäytäjä yrityksen kanssa. No tietysti se tavoite on se, että se menisi just niin kuin on sovittu, eli toi tavallaan katkoviiva tuolla osoittaa sitä, että tonnehan me pyrittäisiin, että meillä olisi jatkuvasti siellä pystytään lunastamaan se odotus, mikä me ollaan annettu. Mutta valitettavasti usein niin näin ei ole, vaan syntyy näitä tällaisia, mitä sanotaan tässä niin kuin kipupisteiksi, eli ne kohdat, missä me ei lunasteta näitä odotuksia, eli syntyy tavallaan niitä ongelmakohtia, jotka täällä liinimaailmassa kutsutaan nimellä hukka. Eli kaikki sellainen turha odottelu, virheet, kapuloiden vaihdot, jotka näkyy asiakkaalle kipuna. Eli asiakas kokee sitä kipua. Ja meidän pitäisi niinku tunnistaa ensinnäkin, että mitkä nämä meidän kriittisimmät asiakaspolut on. Niitä ei välttämättä ole kovin montaa. Tässäkin, jos miettii esimerkiksi Forresterin tutkimuksessa sanoi, että ne, jotka tulee voittaa tulevaisuudessa, niin on 5-7 sellaista kriittistä asiakaspolkua, jotka pitäisi hoitaa hyvin. Ja ne yritykset, jotka hoitaa ne hyvin, niin ne tulee erottautumaan sitten tulevaisuudessa voittajina. Eli meillä syntyy näitä kipupisteitä, ne pitäisi tunnistaa, ymmärtää, mistä ne johtuu, missä ne juurisyyt on, pystytäänkö me ne poistaa sieltä. Ja sitten taas toisaalta niin yritetään päästä tänne, että no mitkä on nämä hyötypisteet, eli ne kohdat, missä me luodaan asiakasarvoa, koska nämä on ne kriittiset. Siitä syntyy sitä positiivista fiilistä. Aina kun tulee niitä hyviä kokemuksia, niin se hyvä kokemus kantaa aika kauas, koska siitä tulee se lojaalisuus, siitä tulee se uudelleen ostamisen kipinä ja näin päin pois. Ja toisaalta yrityksen näkökulmasta tämä johtaa siihen ennustettavuuteen ja toistettavuuteen. Eli tämä on oikeastaan niin kriittisiä asia, kun me puhutaan asiakaskokemuksista, että kuinka ennustettava ja toistettava ne meidän kokemukset on. Pystytäänkö me, niin kuin, kuinka suurella varmuudella me pystytään sanomaan, että me voidaan tuottaa tuo asiakaskokemus joka kerta. Koska asiakkaat odottaa tietysti sitä, että jos heille luvataan joku toimitusaika tai joku muu lupaus, että tämä tulee toteutua myös. Eli tämä on keskeistä. Miten Jarmo sanoisit, että mitkä on ne päätekijät, millä voidaan kehittää tätä lean-asiakaskokemusta? Eli jos mietitään nyt niin lean-asiakaskokemusta, niin siinä on mun mielestä 4 kohtaa. Eli eka on siis se, että meidän pitää tunnistaa nämä kriittiset asiakaspolut. Missä ne polut on? Toinen on se, että meidän pitää tunnistaa se hukka siellä prosessissa. Kaikki se sählinki, mihin se työntekijöiden aika kuluu tällä hetkellä. Kolmanneksi meidän pitää niin virtaviivaistaa nämä prosessit. Ja tavallaan luoda niistä sujuvia, ja neljäs on se, että se ei tapahdu mistään johdon kautta. Se konsultit ei muuta niitä prosesseja, eikä johto, vaan ne muuttaa ne työntekijät itse. Mun mielestä se oli tosi loistava tässä äskeisessä 02-esityksessä se osallistamisen tärkeys. Ja se osallistaminen on oikeastaan se keskeisin juttu, kun me puhutaan prosessienkin parantamisesta, on se, että et on tärkeää ottaa nämä ihmiset, jotka työskentelee siinä prosessissa mukaan kehittämään sitä prosessia, koska muuten jos kysyy johtajalta, että mitä meidän pitäisi niin kuin prosessia kehittää, tai joltain yksittäiseltä, joltain kehitysihmiseltä, niin hän on hirveän vaikea. Hän pystyy kyllä niin kuin ehkä luomaan jonkinnäköisen näkymän, mutta se arjettain toistuvat ne ongelmakohdat, ne ei nouse sieltä esiin. Ne nousee esiin vain, jos siellä on ne henkilöt, jotka työskentelee siinä prosessissa, koska ne osaa ihan saman tien kertoa, mikä tässä prosessissa ei toimi. Ja sitä kautta se osallistuminen on ihan keskeistä.
Jos otetaan ihan niin kuin käytännön esimerkki, että no mitä tuommoinen lean asiakaskokemus, ihan kuulostaa hyvältä, mitä se on käytännössä? Tässä on tätä esimerkki, keissi eräältä suomalaiselta vakuutusyhtiöltä. Voin sanoa, että se on LähiTapiolla, koska he ovat esittäneet tämän keissin meidän yhdessä asiakastilaisuudessa. Mutta mä voin hieman avata, että mitä tässä on niin kuin kyse. Eli jälleen kerran osallistamalla työtavalla me otettiin heiltä nyt muutama prosessi työn alle. Tässä on esimerkiksi kyseessä korvauskäsittelyn prosessi. Eli se on kuvattu tänne tuollaisilla lippulappusilla. Hyvin niin kuin low-tech, mutta voimakas viesti siinä kuitenkin. Eli kuvataan sellainen prosessi auki, että siitä hetkestä, kun sulla on vahinko, kun sä haet sitä vahinkoa asiakkaana, siihen, että sä saat päätöksen siitä maksusta sen vakuutussopimuksesi mukaan. Ja kuvattiin auki, mitä siellä on ongelmia, miten se toimii tällä hetkellä, ja todettiin, että tämän prosessin työstämiseen menee 75 minuuttia niiltä henkilöitä, jotka työskentelee siinä. Mutta asiakkaan näkökulmasta tämä kestää viikon, tämä sama prosessi. Ja tässä on nyt se, kun me puhuttiin sitä hukasta ja sitä kipupisteestä, niin miksi ihmeessä asia, joka kestää 75 minuuttia toteuttaa, kestää yhden viikon? Miksi se näkyy viikkona asiakkaalle? Ja siellä on monta syytä, mutta useimmat näistä johtuu siihen, että meillä on niinku, ne ei ole niinku IT-liitännäisiä ongelmia pääsääntöisesti, vaan ne on ongelmia liittyen viestintään, rooleisiin, vastuisiin, turhiin tällaisiin niin sanottuihin kapulanvaihtoihin, eli asiat jää seisomaan työjonoihin tai ne joudutaan siirtämään henkilöltä toiselta käsittelyyn. Ihan yksinkertaisia juttuja. No, sitten kun me sen saman porukan kanssa mietittiin, että kertokaa nyt, miten tämä teidän mielestä pitäisi toimia. Eli tämä on niin vahva osallistaminen, että kertokaa te, miten te näette, että tämä prosessi toimisi parhaiten. Niin sitten piirretään tavallaan, tai luotiin tämä tavallaan alakerran kuva tässä. Jos tuotetaan sama lopputulos, mutta vähän erilaisilla lähestymisillä, tehdään ehkä jotain asioita etupainotteisemmin. Esimerkiksi tässä oli sellainen yksi yksittäinen kohta, esimerkiksi asiakastietojen tarkistaminen, joka on niin kuin tavallaan asiakaspalvelussa, jos olette paljon työskennellyt, asiakastietojen tarkistaminen on sellainen niin kuin ehkä... Ja tarkistaminen ja hallinnointi on ehkä semmoinen murheen kryyni. Mutta se tavallaan se merkitys korostuu aika paljon sitten asiakaskokemukseen tästä kyseisestä prosessista. Eli kun sitä ei tarkistettu kerralla kunnolla siinä alussa, sitä tarkistellaan joka vaiheessa. Ja joka kerta, kun se joudutaan tarkistamaan, mahdollisesti ottaa jopa asiakkaan yhteydessä, niin sehän hidastaa ihan älyttömästi sitä prosessia. Jolloin tavallaan mitä etupainotteisemmaksi me saadaan nämä meidän prosessit, niin sen asiakaslähtöisempiä niistä tavallaan tulee tästä näkökulmasta. No sitten lopputulema oli siis se, että me pystytään samaa työtä tekee sillä samalla porukalla 75 minuutin sijaan 20 minuutissa. Mutta ehkä mikä vielä oleellisempaa on sieltä niin kuin asiakkaan näkökulmasta. Tämä sama ennen viikkoa kestänyt prosessi pystytään toteuttamaan 2 tunnissa. Ja se on ihan valtava niin kuin muutos. Ja okei, 2 tuntia, vaikka se ei olisi 2 tuntia, mutta me saadaan se vaikka siihen päiväänkin, niin se on ihan valtava parannus siihen nykyiseen asiakaskokemukseen. Ja nyt puhuttiin, täällä on puhuttu, mainittu muutaman kertaan sanat digitalisaatio, robotiikka, asiat, joilla me lähdetään automatisoimaan tällaisia prosesseja. Niin on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että te ette lähde niin kuin automatisoimaan tällaisia prosesseja. Koska silloin te automatisoitte sen samaan hukan sinne ja sitten te tuotatte niin kuin tehokkaammin sitä huonoa lopputulosta. Vaan on niin kuin tosi tärkeää ensin miettiä se asiakasnäkökulma, että miten tämä saadaan niin kuin toimimaan mahdollisimman sulavasti ja sitten rakentaa sitä robotiikkaa niiltä osin, kun se on mahdollista, sitä automatisaatiota tukemaan tällaisia prosesseja. Silloin se niin kuin, tavallaan sisäisestä näkökannasta tehokkaampaa. Ja voitte kuvitella niin kuin sisäisen työntekijän kannalta, kuinka kiva se on joka kerta palata sen saman ongelman asiakkaan luo aina näiden samojen ongelmien ympärillä versus se, että se työaika vapautuukin sitten siihen niihin hyötykohtien läpikäymiseen. Okei, eli se viesti ehkä tässä, että se potentiaali on aika valtava. Me käytiin läpi tuo korvauskäsittelyn keissi. Se ei pelkästään niin kuin operatiivisiin prosesseihin, että jos me mietitään niin kuin tällaisia asioita, niin kuin myynti. Myynti on ihan vastaavasti, että miten me saadaan niin kuin sinne sitä niin kuin ylärivin kasvua aikaiseksi. Eli ihan puhtaasti sellaisia prosesseja, joissa me otetaan tarjouspyyntöjä. Sellaisissa meillä on niin kuin todella hyviä kokemuksia, että tämä soveltuu myös hyvin sinne. Tai sitten jotain tukipalveluprosesseja. Virheitähän ei ikinä saada kokonaan pois, mutta niistä virheen korjaamisesta voidaan tehdä myös äärimmäisen tehokkaita prosesseja. Ja sitten se, että asiakaskokemus, ehkä tuossa toi kumppanit, tuossa noiden 3 kuvion alla, viittaa siihen, että asiakaskokemushan ei synny monessakaan niin kuin tämmöisessä monimutkaisemmassa palveluprosessissa, se ei synny niin kuin yhden toimijan ansiosta, vaan se syntyy useamman toimijan ansiosta. Siellä voi olla 3-4 eri toimittajaa, joista lopulta se, kenelle siitä maksetaan, on vastuussa, että se toteutuu. Ja näin on niin kuin hirveän tärkeä ottaa ne kumppanit mukaan siihen, eli siihen kehittämistyöhön. He ovat yhtä lailla osana sitä prosessia, ja tärkeää ottaa heidät mukaan siihen kehittämiseen. Ja lopulta tämä pitäisi sitten näkyä tuolla niin kuin taloudellisena puolella. Vähän niin kuin oli äsken ne rattaat 02, että
jos me saadaan niin kuin hyvä asiakaskokemus aikaiseksi, niin se todennäköisesti aiheuttaa positiivisen työntekijäkokemuksen. Jos se aiheuttaa positiivisen työkokemuksen, niin se työntekijäkokemuksen, niin se edellyttää, että siellä taustalla on aika tehokkaat prosessit. Ja jos meillä on tehokkaat prosessit, niin sehän on niin pakko näkyä silloin niin kuin liiketaloudellisessakin mielessä. Jolloin tämä on todellakin niin, toi win-win-win, niin kuin tuossa sanottiin aikaisemmassa. Eli kaikki tavallaan voittaa tästä näkökulmasta. Ja ehkä kysymys niin kuin teille yleisössä nyt on, että miettikää teidän niin kuin prosesseja. Ottakaa sellainen niin kuin keskeinen asiakasrajapintaa koskettava prosessi. Miettikää, minkälainen volyymi siinä on kuukausitasolla tai viikkotasolla, mikä nyt onkaan sopiva ajakso. Miettikää ensin tällainen prosessi. Sitten miettikää, paljonko siinä tällä hetkellä voisi olla hukkaa. Eli sitä arvoa tuottamatonta, asiakkaasarvoa tuottamatonta työtä. Onko se 10% vai 30% vai 60% vai mikä se prosenttiluku on? Tämä antaa tavallaan sitä perspektiiviä siitä, että kuinka paljon teille organisaatiossa tällä hetkellä kuluu siihen niin kuin asiakaskokemuksen ympärillä olevien ongelmien resurssoimiseen versus siihen, että tuottaisitte niitä positiivisia asiakaskokemuksia. Okei, no tässä tämmöinen näkökulma, että okei, meillä on niin kuin asiakaskokemus on tärkeä, meillä pitää olla sujuvat prosessit, meillä on aika paljon potentiaalia, mitä me saadaan sieltä pois, mutta miten tässä nyt kannattaisi Miikka lähteä liikkeelle? Mistä aloittaa? No tässä oikeastaan kannattaisi aloittaa. Eli Leanhän on, täällä on paljon ihmisiä, jotka tietää Leanista vähäsen, mutta Leanhän on tämmöinen tekemisjuttu, se ei ole suunnittelujuttu. Ja kannattaa lähteä liikkeelle oppimaan, mitä se Lean omassa organisaatiossa tarkoittaa. Eli tärkeä lähteä liikkeelle. Ja me on nähty, että tämmöinen Lean-viikko toimii aika hyvin useillakin meidän asiakkailla. Ja siinä se ajatus on se, että käydään Lean-tietoisuustyöpaja ensin ison ryhmän kanssa läpi, jonka jälkeen koulutetaan muutamat avainhenkilöt sitten tämmöisessä Kaizen työkaluissa, just niissä työkaluissa, mistä Jarmo kertoi äsken tästä yhdestä asiakaskeisistä. Vedetään kaksi oikeita Kaizen työpajaa, ja sitten myöskin pidetään huolta siitä, että ne muutokset, parannukset, mitä sieltä työpajasta tulee, menee eteenpäin. Eli koulutetaan, valmennetaan ihmisiä siihen. Ja oikeastaan se tämän mallin voima on tullut siinä, että sen yhden viikon aikana siinä koulutetaan ihmisiä, luodaan sitä kapasiteettia, miten tämmöisiä parannusprojekteja voidaan tehdä, mutta myöskin tehdään heti jo sitten suoraan tuloksia, eli nopeita tuloksia ja mitattavia tuloksia. Tavallaan se investointi maksaa sitten itsensä sitä kautta takaisin. Tietenkin viikko, sen aikana tapahtui noin, mitä kerroin tuossa, mutta totta kai siinä on pohjustusta vähän sen, valitaan ihmiset ja pidetään huolta, että se viikko toimii hyvin. Ja myöskin sitten sen jälkeen niin varmistetaan, että se oppi pysyy siellä. Ja vielä kerran, osallistuminen on mainittu monet kerrat tänään jo täällä, mutta se on ihan olennaista näissä, että otetaan ne ihmiset mukaan ja varmistetaan, että he ymmärtää sen ongelman, he ratkoo ja löytää ne ratkaisut yhdessä ja sitä kautta tämmöinen Kaizen malli on myöskin tämmöinen muutoksen hallinta ja muutoksen johtamistyökalu itsessään. Eli saadaan ihmiset mukaan ja ne muutokset menee sitten sitä kautta eteenpäin. Ok. No mites sitten, Jarmo mainitsi tuossa alussa, että haasteena on myöskin tutkimusten mukaan tehdä tämmöistä jatkuvasta parantamisesta pysyvää. Ja tässä on ehkä semmoinen yksi esimerkki. Kuulostaako tutulta, että kun koulutetaan ihmisiä mihin tahansa aiheeseen, tuntuu, että se ei oikein niin kuin tartu. Niitä koulutuksen oppia ei välttämättä täysin hyödynnetä muuta. Ja vähän niin kuin Lean-ajattelutavassa, niin sehän vähän niin kuin hukkaa myöskin se, että koulutetaan ihmisiä isossa mittakaavassa, mutta sitä ei oikeasti käytetä sen jälkeen. Eli tyypillisesti haasteita on se, että okei, koulutusten jälkeen ei välttämättä ole aikaa tehdä niitä projekteja, vaikka on koulutettu johonkin. Voi olla, että tehdään siellä sun täällä tämmöisiä vähän niin kuin irrallisia kehitysprojekteja. Sitten lopputulos on sitten vähän ajan päästä, että kiinnostus hiipuu, ne edut hiipuu, mitä oltaisiin voitu saavuttaa. No, mitä tässä voidaan tehdä sitten? No, pitää huolta, että koulutetaan ihmisiä, koulutetaan heille tätä osaamista, niin ensinnäkin heitä edellytetään, että he vetää tämmöisiä projekteja sen jälkeen.
pitää olla tavallaan tavoitteessa tämä homma. Sitten pitää olla jonkinlainen mekanismi varmistaa, että näitä kehitysprojekteja vedetään oikealla alueella firma, missä se isoin potentiaali on. Ja sitten toisaalta se isoin potentiaali tämmöisessä tietenkin on liinissä, että sitten nämä tämmöiset agentit tai liiderit voi sitten alkaa kouluttamaan muita ja tavallaan viedä sitä ajattelutapaa eteenpäin. Eli niin kuin se rupeaa jalkautumaan sitäkin kautta, että tehdään ja opitaan, mitä tämä on, ja viedään sitä eteenpäin muille. Ja tietenkin yksi tosi tärkeä juttu on varmistaa, että johto tukee myöskin tätä. Hmm. Ja toi on aika hyvä, että siis niin kuin käytännössä tollaisia asioita, mutta jos johtaminen on niin kuin kaikista tärkeintä, niin mitä sitten lean johtaminen oikeastaan on? No, täällä on varmaan eksperttejä täälläkin huoneessa paljon, mutta aika hyvä kiteytys on yhdeltä näiltä autoteollisuuden pioneereilta Japanista. Siellä on sanottu näin, että on tärkeintä liinjohtamisessa, että laitetaan ihmiset ajattelemaan ja parantamaan aktiivisesti sitä omaa toimintaansa. Miten saadaan tämmöinen muutos aikaan? Niin se mun mielestä kiteyttää aika hyvin se, että mitä se liinjohtaminen on. Käytännössä totta kai yksi asia on johtamisjärjestelmä. Se on nyt formaali tai epäformaali. Tiimeillä on jonkinlainen tapa johtaa, ja mitkä tiimin mittarit on? Ajaako ne mittarit siihen jatkuvaan parantamiseen, se on yksi kysymys. Onko se tiimin toiminta, tukeeko se sitä, että keskitytään siihen asiakkaaseen ja mietitään sen asiakkaan kannalta, se on toinen. Miten sitten vastuut, että onko se ihan oikeasti niin, että on työ ja parantaminen ja se on oikeastaan se koko vastuu, vai onko ihmisiä, ketkä kehittää ja ketkä tekee työtä. Eli kaikkien vastuulla pitää olla myöskin sen kehittäminen. Ja niin edespäin. Eli miten se johtamisjärjestelmä tukee, mutta kuitenkin ehkä herättävämpää on lähteä kysymään nyt itseltään sitä, että minä tai sinä johtajana, tiimin vetäjänä, miten on mahdollistanut sen parantamisen ja liinin. Eli olenko motivoinut ihmiseni ja valtuuttanut tiimini parantamaan? Se on semmoinen terveellinen kysymys. Eli voi olla, että ideat on ok, niitä tuodaan esiin, mutta mites tuenko minä johtajana sit myöskin sitä, että ne ideat menee eteenpäin? Ja tavallaan ihmiset motivoituu viemään niitä eteenpäin sitä kautta. No ymmärtääkö se tiimi ja ihmiset sen, että mikä luo asiakkaalle arvoa? Ja ensinnäkin, kuka se asiakas on? Se ei aina ole. Mekin meidän työssä nähdään aika usein, että se on pitkä keskustelu joskus, että kuka se asiakas oikein on jossain parannushankkeessa tehdä. Mutta ensinnäkin, että nähdään se, että kuka se asiakas on ja sitten, että mikä luo arvoa sille asiakkaalle. Ja sitten, että näkeekö tiimi jo sen, että mikä potentiaali se on. Näkeekö he hukkaa, näkeekö he mahdollisuuksia parantaa siellä automaattisesti. Tämä on hyviä kysymyksiä, mitä kannattaa miettiä. Sitten, onko systemaattinen ongelmanratkaisu helppoa? Onko se tehty helpoksi ihmisille? Niin yksinkertaisetkin jutut kuin esimerkiksi niin kuin juurisyy-analyysi. 5 kertaa miksi ja muuta. Osaako ihmiset niin kuin käyttää niitä oikeastaan? Onko se käyty läpi tämä helppo metodi heidän kanssaan ja vaaditaanko heiltä, että he tuo juurisyitä eikä nopeita ratkaisuja esimerkiksi? Tämä on niin kuin yksi esimerkki siitä, että perusjuurisyy-analyysi, niin se ei olekaan niin itsestäänselvää yleensä organisaatioissa kuin se voisi olla. Onko parantamiset tehty helppoa? Se on yksi sama juttu. No sitten, onko ok kokeilla uusia juttuja? Siis kokeiluiden kautta vaan opitaan uutta, pystytään parantamaan. Onko se niin kuin tuotu selväksi ihmisille? Saako he kokeilla? Onko ok tehdä virheitä, oppia niistä? Miten teidän tiimissä? Ja sitten totta kai, oletko itse esimerkki siitä lean johtamisesta? Oletko kiinnostunut siitä, mitä ihmiset tekee työtä? Oletko kiinnostunut, miten he voisivat parantaa? Tuetteko heitä, miten he voisivat parantaa sitä omaa toimintaa? Oletko paikan päällä, etkä jossain kauhean kaukana? Et tässä on niinku muutamia esimerkkejä siitä, että se kannattaa miettiä, kun puhutaan lean johtamisesta, että mitäs mä itse olen tehnyt sen hyväksi. Okay. Sammakko ja kiehuva vesikattila. Onko joku nähnyt jossain tämmöisen esimerkin? Onko tämä tuttu? Muutama käsi. Okei, älkää paljastako enempää. No, mitäs tapahtuu, kun on kiehuva vesikattila ja sammakko laitetaan sinne? Se hyppää.
hyppää pois sieltä aika nopeasti. Se ei kuole, se hyppää sieltä pois. No mitäs, mitäs tapahtuu, jos sammakko laitetaan kylmää vesikattilaa ja laitetaan se hella sitten, tai levy päälle? Mitäs sitten tapahtuu? Onko mitään? Loistava kysymys. Se tuudittautuu, se on vaihtolämpöinen ja se tuudittautuu siihen ympäristöön, se eikä osaa hypätä sieltä pois sieltä kattilasta. Ja sitten ehkä hän huomaa sen, tai se huomaa sen pikkusen liian myöhään, että se on vähän kuin, mutta näin siinä niin kuin käy. Eli se ympäristö, sammakko ei huomaa se ympäristön muutosta. Ja tämä sama vaihtolämpöisyys, niin se on, voi olla tyypillistä myöskin niin kuin ihmisille, organisaatiolle jossain määrin, että tuudittaudutaan siihen ympäristöön, ei nähdä tarvetta muutoksille. Uusista tuoreista työntekijöistä tulee vanhoja, laiskempia työntekijöitä. Ei nähdä sitä kehittämisen tarvetta. Ja se on tavallaan semmoinen, mikä niin kuin imee ihmiset myös siihen. Et tavallaan siinä mielessä ollaan vaihtolämpöisiä myöskin, että sopeudutaan siihen ympäristöön. Tästä päästään seuraavaan aiheeseen, että se ympäristö, se kulttuuri, no miten sitä voi muuttaa? Kulttuuri mainittiin äskeisessäkin esityksessä tuolla, mutta se on ihan olennainen tässä tämä kulttuurin puoli myöskin Lean-asiakaskokemuksessa. Eli kulttuuri syntyy, mistä se syntyy? Siitä, miten ihmiset toimii, mitkä on käytösmallit, mitä ihmisillä on. Ja mikä vaikuttaa sitten käytösmalleihin? Asenteet vaikuttaa käytösmalleihin. Ootte sitten kukaan, mä uskon, että aika monet on lukenut Carol Dweckin Mindset-kirjan. Oletteko lukenut? Olette kuullut Growth Mindsetista ja Fixed Mindsetista. Siellä on esimerkkejä. Ihan lyhyesti, se on ihan loistava tavalla, ehkä vähän yksinkertaistettu kiteytys aiheesta, mutta se kiteyttää kuitenkin tänne, että ihmisillä on joko Growth Mindset tai Fixed Mindset. Ja Fixed Mindset tarkoittaa sitä, että me aina yritetään olla, näyttää hyvältä. Me ei haluta tehdä virheitä, me ei haluta näyttää, että me ei tiedetä asioita, me ei kysytä tyhmiä kysymyksiä. Me ei jaeta tietoa, me ei niin kuin arvosteta palautetta. Ja se tavallaan tarkoittaa sitä, että me ei sitten myöskään kehitytä pitkällä aikavälillä, me ei opita. Ja growth mindset, se puoli on sitten se, että haetaan sitä palautetta ja tavallaan vedetään sitä ja käytetään joka tilanteessa hyödykseen sitä palautetta ja parannetaan sitä kautta. Halutaan jakaa, kysytään tyhmiä kysymyksiä, siis niin kuin paljastetaan se, että mä en tiedä, mä haluan oppia. Ja täällä on ihan... Tämä on yksinkertaistettu tietenkin tämä malli, mutta sillä on hirveän iso merkitys sitten siinä, että miten henkilö toimii esimerkiksi ryhmässä. Miten tehdään yhteistyötä, miten jaetaan tietoa, kuinka avoimesti jaetaan ideoita, kuinka me opitaan tavallaan ryhmänä ja tiiminä. Eli siitä lähtee tämä, että nämä asenteet, ne vaikuttaa hyvin paljon siihen käytösmalleihin, jotka vaikuttaa sitten siihen kulttuuriin sitä kautta. Eli jos halutaan tehdä tämmöinen oppimiselle ja parantamiselle nälkäinen kulttuuri, niin pitää miettiä sitä, että miten ihmiset ajattelee, kuinka he itse tekevät. Tässä on ehkä semmoinen terveellinen kysymys, mitä kannattaa itselle kanssa tehdä aika usein, että kysy vaan, että mitä mä opin tänään. Sillä voi lähteä liikkeelle. Kääntää tämän omaa itseensä, että mitä mä oon oppinut tänään. Jos siihen on vaikea vastata, niin sitten kannattaa miettiä, että onko ihan siinä growth mindset-moodissa. Mut kiitos. Okei. Ehkä tästä voisi kysyä sitten, että mitä opit tänään, mitä me kerrottiin tänään, eli onko niin kolme asiaa. Et ensimmäinen asia on se, että jos me puhutaan niin Lean-asiakaskokemusta, niin se lähtee niistä kriittisten asiakaspolkujen tunnistamisesta ja niiden totuuden hetkien tavallaan tunnistamisesta. Missä on ne ongelmakohdat, missä on ne asiakasarvoa luovat pisteet ja keskittyä niihin. Sitten me tarvitaan tätä toisena asiana tätä jatkuvaa parantamista. Me tarvitaan se, että ne prosessit pitää saada tukemaan näitä lupauksia ja kohtaamisia ja saada tämmöinen niin kuin jatkuvan parantamisen kulttuuri, että se ei ole vain yksittäisten ekspertien rooli, vaan että se on kaikkien tehtävä organisaatiossa. Ja kaikista tärkein siinä, että me saadaan tällaista kulttuuria aikaiseksi, on johto ja tavallaan se johtamisen kautta toimiminen, jotta me luetaan luomaan tällaista jatkuvan parantamisen kulttuuria. Eli nämä kolme asiaa ehkä tälle yhteenvetona tästä. Sitten sanon vielä sen, että TalentVectia, meillä on tosiaan standi tuossa ulkopuolella. Me Miikan kanssa edustetaan enemmän tätä Lean- ja asiakaskokemusvirtaustehokkuusnäkökulmaa. Meillä on myös paljon muita asiantuntijoita tänään täällä paikalla, jotka voivat puhua kasvu- tai digitalisaatiosta esimerkiksi tai muuten näin. Mutta ehkä tässä kohtaa käännetään, jos on jotain aikaa kysymyksille, niin voitaisiin ottaa vai mikä meidän aikataulu on? Mä luulen, että tehdään nyt niin, että
otetaan seuraavaksi lounas, ja niin kuin sanoit, niin olette tuolla standilla paikan päällä, niin menkää repimään hihasta. Kiitos, annetaan isot aplodit. Kiitos.